Hieno! Missä on tuumi? Hieno Make! Ei vedelle tuutakoon! Kelaanko vaimon äsken? Se on hullu! Missä täällä on? Reunalla ja pieni etunoja siinä. Etunoja. Pala, se on vielä liekeissä. Onks Lammi? Meillä on ainakin! Noniin, anna Ai vittu! Miksi sä katsoit taaksepäin? Miksi sä katsoit taaksepäin? En mä tee kaikki palokurmakalle. Mistä voit tietää? Vittu mikä on kysymys. Vaan perhosta! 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 Ei oikein etene. Miten toi hukkunut? Ootko syvällä? Olisiko hyvät kuulus viimeiset sanat? Kulmakarvat palaa. Ei muuta mitään hätää. Ai kyllä tää kunnossa. No niin,